No niin, ja tässähän sitten alkaa meidän jakso joku. Jakso joku. Se auttaa todella paljon. Meidän jakso joku alkakoon. Ei me... Vittu, mä laitoin se sinne. Mä luulen, että mä ottaisin sen käteen. Niin. Mä oon tähän timanttipuutsit. Mä teen yhden pikin ja lapion. Ja olen hyvin valmis lähtemään. Nyt mulla on vähän parempaa. Ei me tehdäkään niin. Meidän piti tehdä se farmi jo vähän aikaa sitten. Joten nyt siis aletaan tekemään meidän farmia. 40 ja mä otan vaan sitäkin niin. Ai tuossa olisi uusi stäkkö, jos vaan painan sitä niin. 7 pois. Ja sitten otetaan muuta niin kuin vaikka paljonko. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 3, 4, 5, 6. 1, 3, 4, 5, 6. 1, 3, 4, 5, 6. 1, 3, 4, 5, 6. 16. 18. Joo, niin se on. Kuokkimaan. Arvatkaa minkä takia me otettiin 6 viikkoa. Me otettiin sen takia 6 viikkoa, kun me tehdään vielä joskus tota viljaakin, niin sitä sitten. Niin nyt kun ei ole vaan siihen, se on sitten niin, että äitä. Ja niin. Kuokkasinko mä äsken tuossa jotain, kun se on... Joo, mä katoa siitä. Noin. Skeletonia mä metsästän, haluan saada luita. Mä teen se täydelle pois, ettei pilaa rantasaunan tunnelmaa. Siis tänne näin. Kaksi, 3, vittu, 4, 5, 6. Paljon siinä oikein tarvii vielä. Jos niinku tohon tulee noin, niin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7! Ei hetkinen, just väärästä päästä. Äkkiä ylös. Ai mun bag! Tuossa on 6 ja hitto. Tähän näin. Ja sitten vikat 6 vielä tänne. Oikeastaan jos naattaa pois, niin tähän laittaa kiviä. Niin. Tänne kiviä. Ja tuonne kiviä. Ja tänne kiviä. Ja tuonne kiviä. Ja siinä on meidän alkukantainen farmimme. Otetaan porkkana. No jo 5 pituus. Voi jumala. Ai niin jo. Piti ei tohon porkkana. Mä voin pistää tän poskeen. Noin. Meidän piti tehdä 6 pituisen, niistä tuli 5 pituisia. Tää on täällä niin. Tarvitaan aita, no on niin.
niin hyökkäävän näköisen katto minua, se lähtee niin syvään sen porkkanat. Niin. Torni tulee jossain jaksossa ja mä en tiedä sitten ollenkaan, että missä jaksossa. Tänne me niin sitä aitaa rakennetaan, niin tarvitaan jotain kamaa, paljon puuta. Tehdään jakaksi, niin siitä tulee just soppelisti. Kirves. Timanttikirves. Yes. Timanttikirves. Yes. Mulla on kädessä timanttikirves. Ja sanon yes. Yes, vihdoin viime onnistu. Ai hitto, tuollakin on joku farmi. No sitä tutkitaan sitten jossain jaksossa. Mä en tiedä monessa jaksossa on, mutta kuten luvattu sadannessa jaksossa, me tehdään toi erikoisjakso. Ja sitten 1.0.0 päivityksessä miten se sanotaan? Ensantataan timantti pikki ja me ei pelata yhtään ilman teidän näkemistä. Joten siinä sitten meidän kaikki 3 lupausta. Yllän nyt, yllä. Ei yltänyt. Olisi kyllä yltänyt, mutta ei pysynyt tarpeeksi kauan ilmassa. Tää on niinku, nyt näin on tullut tämmöisiä oksan tapaisia juttuja, että hakataan nää vielä alas ja sitten mennään tonne ja tehdään tikkuja. Eikä 16 riitä. No 20 kertaa 4 on 80 ja noin 90, niin 90 kertaa 4, niin vittu. Sitten tulee kamalasti tikkuja. Montakohan mä en jaksa laskea. Ja nyt me ollaan niin freaking awesome paikalla. Tuolla on muuten mahtava vuori. Tiedä, vaikka maan alta menisi semmoinen paikka, josta mulla on nälkä, mä hakurin tuonne torni, josta näkyisi kauaksi tuonne. Joten, ihan sama, jatketaan. Nyt siis vittu. Toisinpäin tätä ei onnistu, että pääsi hyppään tuonne, mutta noin helposti. Ja sitten tässä jaksossa sitä farmia rakennetaan se loppuun. Siinä täytyy tehdä semmoinen aitaporttikin ja siihen tarvii ihan puuta. Ettei muuta ihan kaikki. Just ton takia mä katon nyt. Mä sanoin, että heti kun niin se lähtee, niin heti mennään syömään. Niin tapoin suvun mustan lampaan. Mulla on aivan kamala nälkä. Mä en taida kuvata tämän jälkeen niin nyt videota. Mä lähden keräämään lakkoja. Mä haluan niistä hiua, se on niin aivan parasta. Noita joku sanoo niitä vinteiksi, joku lakoiksi, joku hilloiksi. Niinku hilla, semmonen. Ai niin, on voisi tehdä vähän autojakin. Mä oon vittu ne loppu siihen, niin ei loppunutkaan. Joten nyt siis. Tikkuja vähän. Ja nyt tehdään 1 fancy gate. Ja sitten voin tehdä lopussa tikkuja. Paljon tikkuja, tosi paljon tikkuja. 20 kertaa 2 riittää helposti ja jää vähän ylikin. No niin, siinä sitten jäi 4 tikkua vielä yli. Ja no niin. Farmaus on alkanut ja ruokaa on tuossa pöytään. Että niin mulla on siis mennyt paljon paremmin, paljon huonommin, tosi paljon huonommin ja aivan kamalasti huonommin. Mutta ei tätä paljon paremmin ole kyllä mennyt. Vähän paremmin hyvä proffa, jos mä löysin jonkun vitun Spavneri kaivosyhdistelmää. Mä kävelin sitä kaivospaikkaa. Niin vittu mä löysin sen matkan varrelta jotain 7 tai 8. Semmoista vitsi Spavneri-paikkaa. Ja mä katoin, että se on ihan mahdotonta, mutta siellä oli. Se oli survivaa.
Mä en voinut huijata sitä mitenkään itselle. Mä en tiedä, onko siihen modia tai jotain super paljon jotain etsispäynereitä, mutta en mä tiedä, onko. Mutta viime jaksosta meiltä jäi vastaukset ja kysymykset. No ihan sama, ei sun paljon haittaa. Tässä jaksossa kysytään, että no tääkin on aika helppo, jos niinku no hitsi, tässä on noin kamasti aikaa, eihän me vielä mitään kysytä. Nyt se ei ole enää timanttimainen. Se on isolla. Todellinen timantti kasa. Todellinen timanttikasa. Aivan kamaa nälkä, mä kuolen nälkään. Jos te ette näe enää videoita, pakko saada ihan oikeassa maailmassa. Monestakohan jaksosta mä oon unohtanut jo kysymykset ja vastaukset? No parempi, ettei niitä enää tuu, kun mä en kumminkaan niitä muista. Jos te haluatte niitä vielä, niin mä yritän muistaa. Mä teen vistan, että mitä mä kysyn ja muut, mutta mä en nyt ainakaan jaksa. Kommentoikaa, jos haluatte älkää kommentoikaa siitä, jos ette halua, mutta kommentoikaa kaikesta, mitä mahdollista. Ja tykätkää ja laittakaa ei-tykkäyksiä. Jos ette tykännyt, niin älkää kattoko, mutta mä kuvaan kumminkin ei. Ja sitten niin tilatkaa kanavaa. Tälle tulee aivan kamalasti videoita. Mä tiedän sen, koska mä tykkään kuvata. Mä tykkään ihan kamalasti kuvata. Mulla on enää 4400 megatavua käytettävä. Te tiedätte, kuinka vähän se on. Sitä kuluu koko ajan 4970, ei 4906. Aivan kamalasti. Joten nyt mä poistan ne edelliset videot mun tältä kameralta, että niin jäisi tilaa muillekin videoille. Ja mä poistan niin, että sitten kun on ladattu, niin mä poistan niitä, jotka on jo ladattu YouTubeen. Ja tai sinne, missä te katsotte, ei tää muuta kuin YouTubessa, niin kumminkin sinne. Mulla on aivan hullu nälkä. Aivan kamala. Mä kohta kain tuohon lattiasta, että jää kuvaamaan ikuiskäyksi, kunnes loppuu toi tila. Se on aina 4379. Se menee ihan älyttömästi nopeasti. Mutta nyt me aletaan niitä kysymyksiä. Siis, montako timanttia mä oon löytänyt? Siis nyt tähän lasketaan ne kaikki, mitä mä oon käyttänyt ja mitä mä en oo käyttänyt. Ja jos muistatte, niin laittakaa vastauksia. Viime jakson kysymys oli se, että mikä olisi se toissa jakson kysymys, joka on nyt siis tälle jaksolle toissa jakso. Vittu, mä en tiedä sitä vieläkään, siis mä oon aivan unohtanut se. Hitto, mä sanon sen kysymyksen. Siihen ei tarvii vastata. Älkää vastakko. Tai no vastakkaa, jos haluatte, mutta mä enää kysy, enkä vastaile. Ja nyt kuulostaa siitä, että lasit kilisee ja siellä on ruokaa. Joten mä menen syömään. Mä laitan mun ukonkin syömään nyt yhden paistetun perunan. Syö, ukko, mäkin menen kohta syömään. Diamond-viivakere lähtee nyt kamalan nopeasti syömään pöytään.
ja latailee videot YouTubeen. Diamond Villager kuittaa.